Se tämä Suomi, Finland, täyttää ensi yönä 100 vuotta. Se on pitkä aika, vaan toisaalta ei se nyt niin kauhean pitkä aika ole itsenäiselle Suomelle, kun minäkin olen 63 vuotta siitä käyttänyt. Istun aina, torstaisin olen aina ruukannut käydä veteraaneja moikkaamassa tuolla uimahallilla ja miettinyt siitä, että kun ne on uhrannut oman terveytensä ja kuntonsa, niin tämän maan itsenäisyyden puolesta. Ja me vain mietitään, että miten ne nuo tietokonepelit pelittää tuolla maailmalla. Ja viekö meidän maahanmuuttajat meiltä naiset ja työt? Kyllä kai ne varmaan veis, kun olis edes työtä. Niin se on vähän niin kuin tämä puu tässä, niin tämä on tämä keskiö, lähtee näin irti ja tähän jää tämä kuori. Että en minä tiedä mitä yhtenäistä sillä on, mutta kumminkin. Tuossa maahanmuuttajille sanoi, että te sitä olette tullut ja vienyt meiltä naiset ja työpaikat. Niin ne vaan naureskelivat, että tykkylä, niin sinä alat oppimaan. Paskat ne mitään naisia viekö työpaikkoja. Ei ainakaan minulta ole viety, eikä ole viety keneltäkään muutakaan. Eikä ole pahemmin raiskailtukaan täällä päin. Kun ajattelee, kun jutelee vähän syvemmin näiden kanssa, niin en minä, jos minä menisin vieraaseen maahan, niin viittis kertoa, että minua naitiin 4-vuotiaana jo perseeseen ja muutama sotilas veteli ja kidutettiin ja pantiin kylmää vettä, suihkutettiin päälle ja että tunnusta missä isäs on. Ei helvetti. Ei tässä toivon mitään muuta kuin että näitä sodan kauhuja. Ei tarvitsisi kokia minunkaan lastenlasten eikä kenenkään nuorten. Meillä lehissä valitetaan, että nuoret ei ole jo niin lihaavia, että ne jaksa hyppiä tuolla armeijassa. Aivan sama virtuaalisottaahan me käydään. Ne on melko taitavia käyttämään ja ohjaamaan tietokoneella ja kännykällä tuommoisia isoja raketteja, että ei sitä enää tarvitse sen kummemmin juosta tuolla metässä, sen kun painellaan nappiloita vaan ja uhkaillaan toisia ja vakoillaan. Sitähän tämä pelimaailma opettaa näille nuorille, että vakoilkaa ja ampuiskaa toisianne virtuaalipyssylöillä, niin kuin sissilöitä Kainuussa. Voi hyvänen aika. Ei tämmöisen vanhemman ihmisen tarvitse olla ollenkaan huolissaan. Miten tämä Suomi pärjää? Se on vaan, että miten se katsotaan, missä puitteissa se pärjää. Suomi on aina henkisesti nöyrä ollut ja ei pahemmin pidä itsestään mekastusta. Paitsi jos voittaa nuorten maailmanmestaruuden jääkiekossa ja sitten kun ei voitakaan seuraavalla kerralla, niin aivan paniikissa kansa, että meillä on ihan surkiaa kaikki. Pitää tehdä jäähalleja lisää. Niin kai, niitä pitää monumentteja tehdä ja tehdä niistä autohalleja sitten. Ja me vaan investoija ja rakennetaan. Voi hyvänen aika. Ei pitäisi ajatella pessimistisesti, mutta suomalaiseen perusluonteeseen kuuluu sellainen pessimistinen ajattelutapa. Ja sen minä haluaisin niin kuin muuttaa rakkauden ajattelutavaksi. Meillä jos minä teen valokuvaa ja taidetta näillä naisten kanssa tehdä ja vanha mies on, niin taikka sitten jos minä otan pikkulapsia kuviin, niin minä olen pedofiili. No jos minä annan naisia kuvaa nuoria, niin mä oon perversi raiskaaja. Jos minä kuvaan maahanmuuttajia, niin minä oon mamuttaja suvakki. Jos minä kuvaan hirvimiehiä, niin minä oon homo. Tämä luokittelu saisi kyllä loppua jo. Taidekin on luokiteltu jo niin paljon pitkää aikaa, että
Enää ei puhuta ekspressionisteista, eikä impressionisteista, eikä surrealistista listeistä. Ja puhutaan vaan kieroutuneista vääristymien kuvaajista. Kotitekoista psykologiaa. Rouvat luokittelee taidenäyttelyn avajansa. No niin, se on vaikea äiti-lapsi-suhde. Ja niin kuin Kalervo Palsa sanoi aikoinaan, kun käveltiin kavulla, että kun me antaanpas komiat nilikat tuossa eessä menneen, niin Kalle sanoi mulle, että sulla on tykkyläinen nilikkasyndrooma. Mä, että mikä se sulla on, niin mulla on mulukkusyndrooma. Se on vaan niin, että kuka tätäkin maata tulevaisuudessa johtaa, niin jos se on liikemies, niin se satsaa vaan siihen taloudellisiin juttuihin. Jos se on humanisti, niin se satsaa siihen, että meillä on hyvä olla. En ole kyllä politiikassa montaakaan humanistia nähnyt. Kaikki kirjoittelee vaan tätä, että ei vaan hävittä Ruotsille missään suhteen. Ei sitä Ruotsista niitä mäkihyppäjiä kyllä ikinä tullutkaan kovin paljon, eikä silti ne päihittää meidät jääkiekossa mennen tulle. Mutta seuraavat 100 vuotta, niin toivon, että se menee tältä Siuruan kansantasavallan puolesta, niin sanoisin näin, että onnea meille kaikille. Itsestähän se on meistä kiinni, miten me tässä pärjätään. Ei meidän auta valittaa. Meidän pitää huolehtia toisista ja kehitellä hommia. Niin se on, pojat. Oi maa me Suomi synnyi maa, toi sana kultainen. Ei laksoa, ei kukkulaa, että rantaa rakkaampaa, kuin kotimaata pohjoinen. Maa kallis ihjeet.